Hello ja tervetuloa tämän kertaisen videon pariin. Me ollaan tällä kertaa syys Helsingissä ystäväni Empun kanssa. What's up? Koska Empu on tosi hyvä valokuvaaja ja koska mä teen videoita. Syysolosuhteet Helsingissä ja Suomessa ylipäätänsä on tosi haastavat valokuvaamiselle. Tai ainakin mä oon ite huomannut sen, niin kuin ihan jo siitä käytännössä, että mä en ole 2 kuukautta julkaissut Instagramissa mitään. Ja se johtuu siitä, että mä oon julkaissut tommosia niin kuin luontoaiheisia kuvia, kirkkaita kuvia, ihan niin kuin positiivista kuvaa. Ja siitä me alettiin niin kuin keskusteluun siitä, että voiko syksyllä edes ottaa hyviä kuvia, ja että voiko tällä tehdä tutoriaalivideota, ja sen takia me päätettiin tehdä nyt video siitä, miten me otetaan syksyllä hyviä kuvia, ja voiko niitä edes ottaa. Niin, ja lähdetään hakemaan sitä, että niin kuin tämmöisellä säällä ei niin kuin ihan turha lähteä. Ihan turha yrittää lähteä ottamaan niitä hymyileviä ruisrokkuvia, koska tuolla on pimeätä, niin ei sitä kannata taistella vastaan, vaan käyttää sitä pimeyttä sitten hyväkseen. Mutta asioita, mitä mä itse lähdin miettimään niin tämmöistä tilannetta ja kuvausta ajatellessa, oli niin just se, että se, mihin mä oon ainakin kiinnittänyt niin huomiota, niin on just se, että pitää mennä sinne, missä on valoa. Mm. Koska se on niinku... Ilman valoa ei pysty valokuvaamaan. Niin, siis se on pimeä valta. Kuva. Ja just sit niinku se ensimmäinen kysymys tulee just siitä, että jos haluaa syksyllä kuvata pimeällä ulkona, niin mistä me saadaan valoa ja miten sitä valoa käytetään. Ja toinen juttu on sitten niinku just se, että et, koska sitä värikää ei ole missään, niin on pakko hakea niinku sit, että itse mä oon hyödyntänyt niinku omissa kuvissani niin sitä, että mä oon niinku pistänyt itse vaikka jotain kirkasta päälle, koska se on niinku se värikäs juttu, mikä kiinnittää se huomioon kuvassa. Joo, ja vähän väreissä, just vastaväärit on niin. Semmoinen, mikä kiinnittää huomiota tosi paljon, niin kuin Tommi sanoi, että kun kuvaa pimeässä ulkona ja sitten on vaikka punainen takki, niin sun silmä menee automaattisesti siihen punaiseen ja se luo kivan kontrastin siihen kuvaan. Ja se tekee heti paljon mielenkiintoisempaa siitä, kun et olisi pelkästään mustaa ja pimeätä ja vähän huonosti valaistu. Mutta jos on vaikka haastava valaistus, mutta sulla on se punainen takki siinä, niin se on niinku heti paljon mielenkiintoisempi se kuva ja se tarina. Ja sitten ehkä niinku toinen juttu. Mitä tässä koetetaan niin yleistikin, mikä valokuvissa tekee mielenkiintoisen. Me kaikki muistetaan silloin, kun valokuvaaminen keksittiin ja piti seistä paikallaan kädet sivussa niin kuin just sen takia, että kuva edes onnistuu. Ja nykypäivän vehkeellä sitä ei tarvitse tehdä, vaan että kuvahan on lähtökohtaisesti jo ihan niin kuin heti paljon mielenkiintoisempi, jos pystyy taltioimaan niin kuin jonkun tunteen tai sitten liikkeen. Liike tekee tosi paljon sitä. Niin. Ja sen takia just esimerkiksi mä oon kattonut nyt, kun Empu on viime aikoina kuvannut autoja, että miten siististi niissä kuvissa on niinku Suomen syksysaari hyödynnetty jossain niinku vesillä tai roiskeessa, että siinä on sitä niinku liikettä. Ja sitten samalla tavalla taas sitten niinku tossa, vaikka siinä niinku pimeässä aamuusvasessa niinku metsässä, niin se tunnelma. Ja just sen takia niinku edelleen taistellaan pois siitä niinku ruisrokin hymykuvasta ja niinku ehkä sitten se mood, mitä se pitää olla, niin sen pitää olla niinku silleen valitettavasti, että nyt on paska mood, nyt on synkkä mood, nyt on niinku masentava mood. Embrace it. Niin, ja miten se tavallaan tätä kuvaa. Noniin, sit lähdetään tutkimaan tuota Helsingin keskustaa, katsotaan mitä me saadaan aikaiseksi ja lopputulema tulee tälle videolle. Ja voidaan puhua sit siinä vähän enemmän, että mitä tekniikoita ne ihmiset meistä käyttää, kenellä on jotain tekniikoita käytettäväksi. Noniin. Me tehtiin nyt sillä tavalla, että me katsottiin oikeastaan Instagramista vartti kuvia, mitä Helsingissä voisi tehdä. Katsottiin muutamia käyttäjiä, kenen pohjalta niin kuin voisi inspiroitua. Katsottiin muutamia hashtageja. Se, mikä me huomattiin vaan tossa oli justiinsa kanssa se, että esimerkiksi Töölönlahti on semmonen, että ei siellä oo tummalatettuja kuvia. Koska siellä ei saa hyviä kuvia, ne on kaikki niin kuin kirkkaalla valoisella ja muuta. Niin me mennään nyt kokeilemaan sitä. Me katsottiin muutama kuva, mistä me koetetaan niinku inspiroitua, että ne näytti kivoilta spoteilta, mistä vois niinku itekin saada hyvän kuvan ja katsoa sitä niinku omaa synkkää tyyliä sitten. Katsotaan mitä sieltä pimeydestä löytyy. Niin. Vai löytyykö mitään? Ylipäätänsä mitään, tai kattokaa nyt tänne ympärille. Niinku silleen... Toi taksikin pyytää anteeksi olemassaoloa. Olemassaoloa. Noniin, mennään kuvaamaan, niin katsotaan mitä me saadaan aikaiseksi. Laitan penkin tässä, niin sit mun silmä osuu tuohon, kun tuossa on toi katulamppu. Tästä voisi saada ihan makeen, että toinen meistä kävelee tota niinku penkkiä pitkin. Sit lyödään kamera tonttiin tuohon niinku mahdollisimman lähelle tuota penkkiriviä, että se tuo niinku semmoista etumaasta sumeutta siihen. Sit toi lamppu valaisee niinku taustan. Me jäädään kamera ja lampun väliin, niin siellä tulee semmonen siluettikuva tyylinen, että lamppu ei valaise meitä, mutta se valaisee ympäristön, niin se voi olla sellainen aika moody kuva. Voi olla, että tulee siisti, mutta voi olla, että ei onnistu ollenkaan. Se on kiva toi metsätausta. Sitä mä just mietin, että tosta saisi tommosen simppelin symmetrisen. No niin, eikä tää Töölönlahti on nähty, sano Tommin tukka. Ei, mutta tää on tää vaikea olosuhde. Tää on niinku tää
pimeä karu. Ja sit niinku niin, sit tota valoa tulee joka suunnasta, silti sitä ei tuu tasaisesti, sitä tulee keltaisena ja niin, tekovalona ja... Just iso ongelma niin on se, kun täällä on niinku tossa on tosi keltainen valo ja tuolla on tosi puhdas valkoinen valo ja tuolla oli vihreitä valoa ja... Täällä on niinku kaikkea valoa ihan sekaisin. Mut noi kuvatkin on nyt vähän siinä vaiheessa, että ne näkee editissä sit lopullisesti, mitä kaikkea niille on tehtävänä. Mut käy nyt hetki kuvaa sisällä, niin on lämmintä ja sit ainakin valoa. Ja koska meillä on täällä pääkaupunkiseudulla Oodi, mikä on yksi niinku valokuvauksellisimpia paikkoja. Mä siis suoraan sanottuna hukkasin Empu äsken Oodiin. Mut me käytiin siinä pyörähtää vaan sen takia, koska tätä videoa valmistelis. Mä tuli näkee Herbalistille siistin kuvan tuolta. Ja mä halusin replikoida, koska se oli tässä matkalla. Tää koska Oodi on niin hyvin valaistu ja myös arkkitehtuuristi valokuvauksen kannalta mietitty paikka. Empulla on muun muassa täältä jo nippu otettu ja... Mä tekstitän tää osuuden, koska tuossa skeitterin takia tästä ei kuulu mitään. Enkä oikeesti tekstitä, mä jaksan ja mulla on budjettia semmoseen. No toimii. Sitten me löydettiin vähän niinku puolivahingossakin täältä Oodista nyt sit yksi kiva paikka. Missä ei startti olla niin synkkä ja muuri, vaan toi oikeesti ihan siisti kuva. Empu, mitä siinä tapahtui? Miksi se oli hyvä kuva? No siis toi heijastus teki omat makeat värit siihen niinku Tommin heijastukseen. Tommi se on tässä on Oodin hyvä valaistus. Ja sit taustalle tuli vielä niinku omat valaistuksensa. Siinä on niinku paljon syvyyttä ja dynamiikkaa siinä kuvassa ja skeittareita taustalla. Mä hijackasin Tommin kameran, kun se vaihtaa vaatteet. Tai siis kääntää painan vaan toisten päin. Mä pistin se sillä tavalla, että jos mä menen tonne kauas, niin sit se näkyy paremmin kuin vihreä. Onhan tähän. Me tultiin ihmettelemään tänne vähän näitä valoja, koska Helsingissä on tosi vähissä tämmöset Times Square-henkiset paikat, jossa oikeesti olisi niinku kunnolla valoa. Mut Emppu kokeili ottaa vielä näitä pitkävalotusajan kuvia, pyys kans, että sit jos mä menen vihreän paitani kanssa toiselle puolelle, että se tietä seisoo, kokeilemme vielä tämän. Noni, siinä saatiin sitä sitä muuta. Ja tässähän ensiarvoisen tärkeä tuo kolmijalalla, koska muutenhan tosta ei tuu mitään. Pitkät valotusajat, niin saattaa kuvat vähän tärähdellä. Miltä näin? Ui, saakeli! Hei, nää on makeita. Tästä tuli hyvä, kun menis pora takana ja sitten autot peti edestä, niin sai taas lisää syvyyttä siihen. Mut siis toi BRX ylipäätänsä toimii tommosena niinku... Niin toimii, siinä on niin paljon valoa. Joo. Ja niin paljon niinku kaikkea mielenkiintoista katsottavaa. Sit kun sinne heittää kohteen keskelle sporat taakse autot eteen, niin hyvä tulee. Tos kuvassahan on myös se hauskaa, että kun niinku puhuttiin siitä, että pitää olla värikästä päällä, että spottaantuu, niin se on itse asiassa niinku kuvaaja tuttu, niin Juuli Asharin opea just siitä, että kun katsoo Helsingin kadulle, katsoo miten jengi pukeutuu, niin värikkäät punaiset takit esimerkiksi spottaantuu sieltä katukuvasta. Ja tuli hauskasti näistä kuvista mieleen, että siis hän otti noin FOMO-sarjan promokuvat. Nehän on siis tosta Stacey edes hyvin niin samanlaiset. Niin onkin muuten, eikä mä tajunnut ollenkaan, kun lähti ottaa näitä. Mut joo, toimiva konsepti. Nythän me ollaan niinku rehellisesti videoteon suhteen siinä pisteessä, että äskiset kuvat ja jo ne Oodin kuvatkin on jo kameralla nähtynä niin hyviä. Mä olisin valmis lähteä himaa. Näin niinku rehellisesti. Mä tiedän, että meillä on jo se, mitä tultiin niinku hakemaan. Eli mä ajateltiin vielä, että me kävään tossa tohon Aleksanterin kadun jouluvaloihin, koska se on niinku tosi kuvattu paikka. Katsotaan mitä siinä keksis. Ihan just in case. Mut joo. Laitetaan nekin kuvat nyt vielä tähän. Niin nähdään mitä sieltä tuli, koska se on niin kuvattu paikka Helsingissä. Mutta voi myös sanoa, että toivon, että nautit tästä videosta, koska syy miksi tehtiin tää video oli se, että haluttiin näyttää sitä, minkä kautta ehkä se oma luova prosessi toimii. Se on mysteeri, mutta kyllä sieltä aina välillä jotain tulee. Ja ehkä voidaan nyt kuitenkin todeta, että syksyllä voi ottaa hyviä kuvia. Ainakin jos on Emppu. Kommentoi alle kans kaikki kuvat, mistä sä tykkäsit tää videolla. Ja sit täytyy sanoa kans se, että me otettiin kaikista näistä myös vaihtoehtoisesti iPhone-kuva. Ja just sen takia, mitä sä oot nähnyt tossa, koska me haluttiin kokeilla, että miten ne iPhone-kuvat toimii, koska me ei ihan niinku helppo leikkiä näillä ja Lightroomilla. Mut kaikki noi iPhone-kuvat on otettu siis iPhoneilla ja editoitu Instagramin omilla edit-tuuleilla. Mut mä väittäisin silti niitäkin kuvia kattellessa, että sieltäkin niinku hyviä löytyy. Joo, löytyy. Joten syksyllä voi ottaa hyviä kuvia. Pitää vaan niinku inspiroitua eri asioista kuin kesällä. Kiitoksia tästä videosta. Pistä tuohon alle kommentteja, mitä tykkäsit, tehdäänkö jatkossakin näitä. Ja hei, ennen kaikkea, hei. Ei video vielä ohi. Käykää pistää Emppu seurantaa Instagramissa. Hänellä ei ole YouTube-kanavaa, mutta Instagramissa. Siellä näkee tätä laatua. Ja nyt tiedät, mitä täällä päässä pyörii. Kun tää tapahtuu, odotin ihan sokkonen osuin. No niin, ensi kertaa.